täällä sitä mennään. Täällä ja kuvataan nyt sitten. Just kun aloitin kuvaamisen, niin tässä on upeata maisemaa. On, tuli vähän toista kautta kuvaamaan. Tulinkin toista kautta, eli tämä en tullut tuolta. Tätä mäkeä alas. Täällä on huputettu noi merkit tonne, en tiedä miksi. Peltolammin. Tossa lukee Peltolammin ja Pärnäisten luonnonsuojelualue. Tää on niin kuin Pärisen kosken luonnonsuojelualue ja Peltolammin. Kuvataan sen nyt teille se ja kumpaan tänne päin, kun me sitten lähdetään käveleen. Täällä on muutkin kävelly. Ja on mettä, on komeeta mettää. Komeeta mettää mennä täällä. Näitä videoita tulee sitten, kun tulee teille katsojille. Ja jos ei mun aika riitä tänään laittaa kaikkia, niin mä laittelen sitten osan sitten, kun mä kerkien. Niin, ja voihan mä laittaa sitten huomennakin, kun mä oon aamuvuorossa huomenna. Niin heti jo kahden jälkeen on kotosalla, niin voihan mä tai yhden jälkeen, miten mä oon kotosalla, niin voin mä sitten 1:30 tai 2, niin sen jälkeen voi laittaa lisää videoita tulemaan sitten, jos mä en kaikkia tänään kerkiä. Ei se mitään. Meitsi se kävelee lenkillä ja kuvailee teille upeita videoita tältä talvisesta luonnon maisemista. Mikä se on mukavampaa kulkea täällä? Joo. Saadaan taas niin hyvää videoa, että huhhuh. Joo. Ei jääty sinne kotisohvalle piereskelee, että paska haisee, vaan lähdettiin ulkoilemaan. Ja tämmöstä. Joo. Nyt kun meitsin on ulkoilufiilistä, niin pirustii ja ulkoilua rinnassa, että ei mitään muuta kuin ulkoilemaan. Ja näin, täällä vesi virraa. Mukavasti on kirkasta vettä ja tämmöstä. Maisemat on kohdallaan ja meitsi vaan täällä menee eteenpäin. Fiilistelee näitä maisemia. Ei mulla sen ihmeempää, että mä jatkan ulkoilufiilistelyjä. Tässä ja se olisi sitten nämä ulkoilufiilistelyt hetkeksi aikaa tähän. Katsotaan minkälainen ulkoilu, ettei sitä viitti kovin pitkään GoProlla kuvata, että joudut taas 2 tuntia videoita hinkkaan eteenpäin. Ei muuta kuin jatketaan taas kohta uusin videoin sitten näihin kuvia tunnelmin täältä tähän.